Moro vaan kaikkia. Tässä on nyt tosi hieno tämmönen aurinkoinen keli täällä. Päätin tulla tänne ulos tekemään tätä vlogia. Ei täällä edes tuule kauheesti. Jotain pientä vimmaa tuolta päin tulee. Mut tosiaan, oli mulla tässä jotain asiaakin nyt. Et tosiaan, tuossa toissapäivänä, eli perjantaina, tuli tosiaan noin yökokeiden nämä tulokset, niin kyllä kaikista läpi. Ja tosiaan parin viikon päästä on sitten ylioppilasjuhlat. Ai että. No nyt ei varmaan tuu jännittää kauheasti. Ja sitten varmaan enemmän ehkä jännitti nyt toi niiden tulosten saapuminen. Mut onneksi ei oo semmoista ollut toi yökokeiden odottelu, niinku noiden numeroiden odottelu semmoista, että mä oisin menettänyt niinku yöunia. Ei tosiaankaan oo ollut mitään niinku semmoista. Et se oli vähän niinku semmoista, joskus oli semmoista pientä tutinaa tuossa persuksissa. Niin. Mut sitten kun tulokset tuli, niin sitten mä olin oikeesti silleen, että jumalauta nyt. Kyllä, se on siinä. Mä olisin muuten voinut ehkä ottaa aurinkolasit matkaan, mutta kun mulla on noin aurinkolasit rikki, pitäis käydä ostaa uudet. Mut joka tapauksessa yllättävän hyvin, niin tosiaan meni noin yökokeet. Ehkä vähän niinku silleen, että miten mä niinku ootinkin niitten menevän. Ja ei siellä mitenkään kauhean suuria pettymyksiä ollut siinä niissä tuloksissa, mut ei niistä sen kauheasti sen enempää. Et onneksi mä oon niinku tyytyväinen, että mä pääsin sit niistä nyt läpi. Ja tosiaan, kesä on nyt nähtävästi tullut tänne Ouluukin, tai itse asiassa tuli jo eilen. Nimittäin eilenkin oli jo, mitähän täällä olisi ollut maksimissaan. Olisiko ollut maksimissaan 19 lämmintä, niin vaihan tätä. 19 ollut lämmintä. Ja ollut aurinkoista ja välillä vähän pilvistäkin. Yhdessä vaiheessa, kun me oltiin tosiaan Karankaa, eli siis meidän oman koiran, niin silloin kun me oltiin kävästi ulkona, niin ihan kun olisi pientä tihkusadetta tullut niistä mustista pilvistä, mitä silloin eilen oli täällä. Kyllä se taisi varmaan olla. Pientä vettä ehkä heitti. Yöllä kuulemma oli tullut sitten vettä. Mut jees. Ei ehkä niin lämmintä, mitä silloin oli viime vuonna näihin samoihin aikoihin, mutta kyllä täällä tärkeää nyt teepaita silläkin olla. Tosiaan. Ja silleen. Mut mä en oo tosiaan tätä kesäkautta vielä ehtinyt kunnolla aloittaa. Et kyllä mä oon täällä ulkona niinku teepaita silleen, mutta en oo vielä ehtinyt aloittaa tätä jätkitötterökautta vielä. Että pitäis varmaan jossain vaiheessa käydä jossakin jätskikiskalla ostamassa niinku itselleen tötteriä ja sitten syömään sitä jossakin rauhaisessa paikassa. Meikäläinen on nyt tällä hetkellä täällä lähimetässä, eli siis tuolla päin on sitten talo, meidän talo. Mut tosiaan, kesä on kyllä hienoa aikaa, se on kyllä tosi hienoa aikaa. Mut nyt on vähän ehkä semmoista, kun on vähän lyhyempi tää kesäaika nyt meikäläisellä, kun on se tosiaan se armeija. Ja siinä menee sitten loppukesä ja sitten menee varmaan maa loppuvuosikin todennäköisesti. No kyllä se menee se loppuvuosi siellä armeijassa ihan varmasti. Mut no mä tarkoitan niinku tätä. En minä osaa sanoa, että kuinka pitkä mulle tulee olemaan toi armeija sitten. Se selviää sitten siellä paikan päässä, että mihin mä menen niinku sitten lopullisesti. Niinku sille loppusijoitetaan siellä armeijassa. En minä nyt ihan loppuelämäksi aikana sataan kyllä jäädä. Että kyllä mulla sitten varmaan tulee noita opiskeluitakin vasta ja sitten töitä ja kaikkea muuta tämmöstä. Niin on, josta tulikin muuten mieleen. Maanantaina tuli tuolta Aalto-yliopistosta toi kirje.
jossa ilmoitettiin mulle, että mä en valitettavasti päässyt sinne niiden ennakkotehtäviä perusteella. Mä olin lähettänyt sinne tosiaan ennakkotehtävät, niin sieltä tuli nyt kirja, että mua ei valitettavasti sinne sitten valittu. Mutta ei siinä mitään, mulla on vielä viisi paikkaa vielä. Ja nämä kaikki on tosiaan yliopistoa. Ja jos ei mistäänkään nappaa, niin mä kokeilen sitten ensi hausta sitten uudelleen. Tai sitten tosiaan, niitähän voi nyt kirjoituksia vaikka niinku, on jo kirjoittanut kaikki hyväksytysti ja saa niinku lakia ja kaikki muuta, niin mä en ihan varma oo siitä, että mä en oo tosiaan niinku ihan varma, miten se meidän koulussa toimii tää nyt, kun lähtee jonnekin muualle, haluan vielä kirjoittaa niinku jonkun aineen, niin mä en tiedä, miten se onnistuu niinku silleen, että kun on päässyt ylioppilaaksi ja kaikkea muuta, että pystyy vielä kirjoittamaan sen. Mä en tiedä, miten se toimii meidän koulussa, että kelle pitää antaa ne ilmoittautumislaput ja kaikki muut tämmöset. Mut joo, tosiaan. Tuolla on joku vasaroi. Hienoa. Niin on, tää kesäaika on nyt semmoista, että pitää hoitaa vähän puutarhaa ja kaikkea muuta tämmöstä, että tällä on hyvä tehdä niinku hyvä sää aikaankin vielä, kun mitäköhän ensi viikoksi? Olisiko ollut jossakin vaiheessa niinku ensi viikon puolivälissä niinku sitten vähän viilenee? En muista ihan tarkalleen. Kyllä pitää katsoa näitä säätiedotuksia. Eikö taisi olla ensi viikon puoliväliä asti niitä vielä, näitä lämpöisiä kelejä toistaiseksi. Mut joo, tosiaan. Yhdestä paikasta tuli flopit, mut vielä on 5 paikkaa vielä. Mut tuolta noista yliopistoista vielä. Että jännitetään sitten vielä niitäkin tässä. Nyt, että tuleeko niistä mistäänkään paikkaa. Täällä muuten jotakin niinku lehteä niinku tulee tässä nyt. Ehkä noissa koivuissa niinku nyt näkyy ehkä parhainten se, että noissa koivuissa ei ehkä oo ihan niinku sitä. Mä en tiedä, näkyykö se sinne. Mut niissä ei oo vielä. Tossa puussa ei ainakaan ole vielä lehteä. Mut joissakin puussa on jo jotakin lehden alkusta. Et silleen. Et kyllä se kesä sieltä pikkuhiljaa tulee. Mut joo. Tosiaan. Voisi tässä varmaan vähän pikkasen ilmoitella sitten. Että kun itelle tulee tää, nyt tarkemmin tää kesäaikataulu. No sitten tähän päähän. Niin sitten ilmoitellaan niissä sitten jossain blogissa. Mut meikäläinen taitaa nyt nauttia tästä auringonpaisteesta. Aurinko taas mennään nyt pilveen vähäksi aikaa tuommoista. No, mutta pilveen se kuitenkin on. Kyllä se kohta tulee sieltä. Mut joo, meikäläinen nautiskelee täällä sitten kesäsäästä, että nähdään sitten tulevissa vlogeissa ja kaikissa muissakin tämmöisissä. Joten ei muuta kuin moido.